Moi, mun nimi on Samsa Kurri. Viime videolla löytyy tosta ylänurkasta, ajettiin ensituntumat VR-laseilla. Meillä on nämä HP Reverbi G2V2-lasit. Ja nyt sitten kommentteihin tuli jonkun verran palautetta. Mähän siinä videolla sanoin, että sitten taas kun tätä autosimulaattorihommaa ja tätä autolajamista tehdään niin kilpailun mielessä, niin kyllä näillä on niinku antaa tasoitusta semmoiselle, joka ajaa näytöltä. Siellä tulee aika paljon kommentteja, että kyllä he ajaa laseilla ihan niin kuin kilpaa ja aikaakin, joten tällä videolla nyt sitten testataan. Ensin ajetaan muutama kierros näytöltä ajettuna ja sitten vaihdetaan VR-laseihin ja vähän katsotaan, että tuleeko mitään eroja meikäläisen ajotaidoilla, jotka on hyvin olemattomat, niin näyttö versus lasit. Eli kannattaako lasit hommata ajosimulaattoriin? Eli ensin mä ajan nyt 10 kierrosta näytöllä ja otetaan niistä joku paras kierrosaika ja vaikka joku 3 parhaan keskiarvo. Ja sen jälkeen vaihdetaan VR-laseihin ja otetaan niistä sitten sama juttu. Niin nähdään, että miten ajat muodostuu näytöltä ajettaessa ja muuttuuko ajat radikaalisti, kun pistetään VR-lasit päähän. Autona Ferrari GT3, rata on Laguna Seca. Ja mä nyt oon muutaman kerran tämän radan ajanut, niin mä en tiedä, millainen tämä rata on, mutta mitenkä kauhean hyvin mä en tätä osaa, joten pitäisi olla aika vertailukelpoinen aika sitten näytöltä ajaessa ja VR-lasilla ajaessa. Ei muuta kuin ykkönen silmää ja mennään. Kymmenen kierrosta. Tai vasta tämä ulostulokierros, niin jos se nyt tähän ihan heti, niin sit mälläisi. Sitten ensimmäinen kierros. Vähän nämä jarrutukset ehkä. Vähän mennään liian aikaisessa vaiheessa. Voiko mä nyt silti mitenkään sanoa, että ajaminen olisi mun kovinkaan hyvin hallussa. Et... Kyllä tää tästä lähtee rullaa. Ai. Ei osuttu mihinkään. Nyt tuli ihan ok kierros. Eli nyt meillä on ainakin joku kierros aika saatu aikaiseksi. Sano sä mikä se on. 1.38.90. Nyt paranee aika mukavasti. Mikä sieltä tuli? 1.29.773. Sekunnin, vähän reilu sekunnin parempi. Ei se paljon parantunut. Vähän kuitenkin. Mä sanon tähän kuitenkin muutaman semmosen ihan hyvän kierroksen, että joku aika meillä nyt tässä kuitenkin sit on. Ai. Otetaan sana takaisin. Yksi nopea kierros vielä. Vähän ehkä tuli siinä nyt toi ahnehdittuu vai mitä mieltä oot? Vähän tuli taas vaihteeksi. Tästä tuli nyt paras. 1.28.902. 1.28.9. 1.30.8. No se parani kyllä tuohon 1.29.6. 1.30.7. 1.28.9. Eli joo, 1.29 nyt on ainakin semmoinen 10 kierroksella otanta. Noniin. Ollaanko me valmiina nyt sitten? Taas mä niinku ihailen vähän tätä autoa tässä näin. Mä tiedän, mitä mieltä sä oot niistä grafiikoista niinku verrattuna. En mä tiedä. Musta ne on aika hyvä. Joo, hyvän näköiset nää on nää grafiikat. Ja tää taas näyttää niin erilaiselta tästä laseilla, mitä mä oon kattonut sun sitä näkymää niin, siitä. Niin, näyttää, että ei tää taas tähän videolla tallennut. Joo, että niinku, ehkä mä sanon nyt heti alkuun tähän näin, että se mitä te näette siinä videolla, niin ei vastaa sitä, mitä täällä näkyy laseissa. Eli tää kolmiulotteisuus on niinku huikee. Tosiaan jalka liikkuu, kun mä painan kaasua. Elikkä nyt on 10 kierrosta pohjilla näytöllä ja nyt VR-laseilla sama juttu. Ehkä mä lähden tästä nyt oi, taas tuntuu muuten jännältä. Mitäs ämpäri? Hei, tää vauhti tuntuu nyt. Tää vauhti tuntuu oikeastaan aika jännältä tässä alkuun. Mitä hemmet? Jännästä tuntuu mahanpohjasta tää. Oi herranen aika. Tähän Apexiin tähtääminen on näillä laseilla jotenkin helpompaa. Tosi paljon helpompaa. Eka kierros tulossa. Hyvä. Pysyttiin radalla. Toi Apexiin näkeminen. Mä tain ihan hämmentävää, miten hyvin ton mutkan näkee. Se on.
Juu, siis ihan eri lailla kuin näytöllä. Ihan eri lailla. Et mulla oli mulla on tapa vetää pitkäksi nää. Mä en tiedä mikä tää aika nyt on, mut... No kurkkaappa vähän. Tää vauhdin tuntuu on kyllä tässä ihan niinku käsin kosketeltava. Ja sit kun tässä pystyy kääntämään niinku tän katseen tänne. Nimenomaan, sä näet se mutka niin. Niinku jo, kun sä tuut siihen, niin kattoo sitä sen pitkälle. Just näin, juu. Kun tossa pitää sillain niinku... Sillain kun normaalisti. Sillain kun oikeesti käännetään päätä. Niin. Otetaan nyt yks kunno kierros tähän nyt taas. Morjes, mikä aika tulee. Joo, paranee. Mä otan nyt vähän keskityn tähän ajamiseen. Tässä pystyy kattoo tänne, ai että tässä pystyy ihanasti kattoo tonne mutkaa. Samoin tässä. Tässä näkee ton punaisen pylpyrän näkee niin, niin selvästi, että missä kohtaa se menee. 1.27.5. On paras. Niin. Nyt ollaan vähän pitkälle ehkä. Ei saakeli. Pistäs vielä resettiin. 1.27.5. Mä ajan nyt muutaman kierroksen vielä. Tää kulkee nyt niin nätisti tässä näin. Et. En mä nyt noin paljon jotenkin yhtäkkiä oppinut puoleltoista sekunnilla. Niin kun... Kato vähän sun kierroksi tähän. Joo, kato vaan. 1.30, 1.28, 1.31, 1.29, 1.27, 1.28. Et kyllä tää niinku... Parempi keskiarvo vaan tulee aika paljon. No joo, mä otan vielä toisen samanlaisen session. Niin. Sitten se on kuitenkin, missä se aika tulee? Mutkissa. Ja jos ne tuntuu, että ne näkee paremmin, niin hikihän mulla jo taas on. Paranee. Kympällä. Heti pamahti sieltä 1.27 alkavaa. Ei sinne! Ei. Vähän vaikeuksia hyvän alun jälkeen ollut. Vähän rupeaa yliyrittämisen puolelle menemään tää nyt, mut. Ei, nyt mennään pian. Ai. Aikaako mies väsynyt? Joo, nyt alkaa olemaan ehkä. Alkaisiko tässä olemaan? Pistäis vähän niitä tuloksia, niin ruvetaan katselemaan vähän niitä. Eli 1.28.7, 1.27.5, 1.26.8. Se on aika vähän. Eli se on niinku 1.29 niinku 2,5 sekuntia tuli tai jotain vastaavaa. Se oli 1.28.9 oli. Eli reilu 2 sekuntia. Hiki tuli taas tuossa 10 kierroksen aikana. Ehkä se tuuletin tarvitaan tähän vähän jäähdyttämään tätä meininkiä. Hienolta näyttää taas, eli se kolmiulotteisuus taas viime kerran jälkeen taas yllätti, kun mä kattelin, kun sulle asennettiin tätä näin ja miltä tää näyttää. Ja miltä se siellä autossa taas näyttää. Mutta nopeasti se sitten taas se kolmiulotteisuus unohtuu siinä vauhdin mukana ja siinä ajon mukana. Että sä siinä kattele niinku sitä kolmiulotteisuutta. Mutta tämä pään kääntäminen auton niinku tolvan taakse sinne niihin mutkan kärkiin, apeksiin. Se jotenkin onnistuu täällä pienellä pääliikkeellä. Siinä missä ehkä sitten siinä näytöllä onkin se fokus siinä keskellä ja katse, jotenkin, että tässä pystyy katsomaan, niin siinä kun kääntää autoa, niin sitten se näkymä vaihtuu niinku joo, sinne. Joo. Et se, että kun et sä oikeasti käännä autoa kattoaksesi tonne, vaan sä ajat johonkin suuntaan ja katot ennakkoa, niin se vaan niinku helpottaa tosi paljon sinne mutkaan ajamista. Ja sitten itse asiassa tässäkin on niin jyrkkiä mutkia, niin vähän kun mä niinku tulin eteenpäin ja katoin niinku sinne, niin mä näen sen niinku auton A-pilarin taakse, missä se on niinku se mutka. Joo. Eli kyllä mun täytyy nyt loppuyhteenvetoon pyörtää sanani. Se, että mä luulin, että on ihan fiilistelyä ja näytöllä ajetaan parempia tuloksia, niin mun taitotasolla, mikä se sitten ikinä onkaan, niin näillä saa näillä lasilla vielä parannettua sitä aikaakin. Ja se ajaminen tuntuu itse asiassa, alkuun se tuntuu jotenkin semmoiselta, että tämä on niinku ihan hemmetisti nopeampaa, että auto menee lujempaa jotenkin tässä radalla, mitä näytöllä. Mutta aika nopeasti sen rytmiin pääsi kiinni. Ja jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin
Tämä voi heivata tämän näytön tästä näin. Ajosimulaattorista pois. Mä oon ihan samaa mieltä. Me jatketaan näillä VR-laseilla. Jos sä nyt otat ne lasit pois ja heität sen tuohon näytölle, niin se tuntuu aika tyhmältä se ajaminen. Joo, Valitettavasti. Yes, ei mitään. Semmonen oli nyt sitten VR-lasit vs. näyttö. Yksimielisellä raadilla. Aika puhuu sen puolesta, että VR-laseilla on nopeampi ajaa ja hauskempaa ajaa. Kyllä. Joten suosittelen VR-lasi ajosimulaattori investointia. Kyllä. Jos tekniikkavideot kiinnostaa ja ajosimulaattorivideoita haluatte vielä tulevaisuudessa, tykätkää tästä videosta, tilatkaa kanava ja lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro!